Tällä videolla sukellamme ruotsin sivulauseiden maailmaan. Jotta me voitaisiin sivulausetta ymmärtää, meidän täytyy pikkusen ymmärtää myös sen ympärillä olevia asioita. Nimittäin sivulauseet eivät voi olla yksinään. Ne ovat tuolla virkkeessä aina päälauseiden kera. Eli virke voi sisältää joko pelkkiä päälauseita tai sekä päälauseen tai useampia ja sivulauseita, mutta ei koskaan pelkkiä sivulauseita. Nimittäin päälause on sellainen lause, joka sisältää kokonaisen yhtenäisen ajatuksen, joka on järkevä yksinäänkin. Esimerkiksi toteamus, minä puhun ruotsia. Jag pratar svenska. Tai koulussa on kivaa. Det är roligt i skolan. Ne ovat ymmärrettävissä sellaisenaan, eikä tarvitse lisätä mitään. Kun taas sivulauseet, ne eivät sisällä itsenäistä ajatusta, joka pystyisi yksinään olemaan siinä kokonaisena virkkeenä, vaan ne täytyy aina liittyä johonkin päälauseeseen. Tässä huomaamme, että nämä on ihan irrallisia nämä sivulause-esimerkit, mitä minulla tässä on. Esimerkiksi jos sataa, om det regnar, niin mitä sitten? Se ei voi yksinään olla. Tai vaikka se on kallista, fast det är dyrt, niin mikä on kallista ja mitä sitten vaikka se on? Ne eivät pysty olemaan yksinään, ne tarvitsevat sen päälauseen kaverikseen. No, mitenkäs ne sivulauseet sitten liittyvät niihin päälauseisiin? No useimmiten alistuskonjunktioilla. Eli sivulauseen tunnistat helposti siitä, että se useimmiten alkaa alistuskonjunktiolla, eli se on sille päälauseelle alisteinen. Ja nämä olivat nyt niitä alistuskonjunktioita. Se pitkä rimpsu, että, jotta, koska, kun, jos, vaikka, kuin. Tähän on otettu nyt vain nämä yleisimmät, mitä meillä tällä luokalla on. Sivulauseen voi kuitenkin aloittaa myös tuommoinen relatiivipronomini. Eli pronomini, joka toimii jonkun sanan puolesta, ja relatiivi, eli sillä on jokin suhde, se viittaa siihen edelliseen sanaan, minkä puolesta se siinä toimii. Eli esimerkiksi tämä joka on relatiivipronomini. Ja nyt täytyy olla tarkkana sitten, koska tämä joka myös taipuu. Eli kun Suomesta käännätte Ruotsiin, niin voi olla tämmöinenkin sana, joka kääntyy tuolla som-sanalla. No, muistellaan, mitä nämä muut sitten oli ruotsiksi. Että on att, koska on eftersom, kun on när, eli voi olla myös milloin kysymyssanana, tai alistuskonjunktiona merkityksessä kun. Jos on om, vaikka on fast, joka oli sitten se som. Mulla on nyt tässä esimerkkinä tämmöinen päälause-sivulauseyhdistelmä. Tiedät, että en valehtele. Eli nyt tiedät on päälause, sinä tiedät. Ja tämä että en valehtele on se sivulauseosuus tästä. Du vet att jag inte ljuger. Noin se menee ruotsiksi. Toinen esimerkki. Tulen iloiseksi, kun sinä kuuntelet minua. Tämä on nyt tämä päälause. Tulen iloiseksi. Ja sitten tämä sivulause, joka ei pysty itsenään näisesti siinä olemaan, kun sinä kuuntelet minua, se vaatii jotakin kaverikseen. Eli jag blir glad när du lyssnar på mig. Niin tämä när du lyssnar på mig on nyt se sivulause. No, huomaatte varmaan, että sillä on ihan omanlaisensa sanajärjestys. Se inte-sana siellä ehkä pikkasen särähti korvaan jotenkin eri paikassa kuin yleensä. Sivulauseen sanajärjestys on tämmöinen konsukiepre. Ja nyt mitä nämä konsukiepre tarkoittaa, niin kon on lyhenne konjunktiosta. Ne oli niitä että, jotta, koska, kun. Tai sitten se relatiivipronomini som. Sitten su on subjekti, eli lauseen tekijä. Sitten meillä on kieltosana, useimmiten inte. Ja sitten mä oon laittanut tänne, että tai jokin muu liikkuva määrä. Liikkuvat määrät on semmoisia sanoja, jotka määrittää sitä lausetta samalla tavalla kuin inte. Esimerkiksi ne kieltävät sen. Voi olla vaikka aldrig, ei ikinä. Tai aina, alltid. Tai sellan, harvoin. Ne on niitä liikkuvia määreitä.
Ja sitten meillä on täällä viimeisenä predikaatti, eli verbi. Tosin se ei kyllä nyt ole viimeinen jäsen siinä sivulauseessa, koska näiden jälkeen voi tulla esimerkiksi objekti, tekemisen kohde, voi tulla tapa, miten se tehdään, voi olla paikka, missä se tapahtuu ja aika, milloin se tapahtuu. Ja sitten katsotaankin muutama esimerkki. Eli konsukiepre näkyy nyt tässäkin esimerkkilauseessa, jos minä en tule, joka on siis pelkkä sivulause yksinään, eli vaatii jotakin kaverikseen. Jos minä en tule, om jag inte kommer. Om on se konjunktio, jag on minä, eli joka siellä tekee, subjekti, ja kieltosana löytyy inte, ja sitten tämä kommer on verbi, eli toimittaa predikaatin virkaa tässä lauseessa. Toinen sivulauseesimerkki, vaikka se on kallista, fast det är dyrt, niin fast on nyt se konjunktio. Sitten siellä on det tekijänä se. Ja nyt meillä ei ole siellä kieltosanaa, joka kieltäisi sen lauseen, vaan siellä on seuraavaksi toi predikaatti eli verbi. Ja sen jälkeen tulee sitten muita lauseen jäseniä, voi tulla vaikka kuinka monta. Niin nyt mikä pitää huomata tässä sivulausessa, niin inte-sana tulee tekijän ja tekemisen väliin. Mehän ollaan totuttu siihen, että me ensin kerrotaan kuka tekee, mitä tekee ja sitten inte, mutta nyt ne hajaantuukin sitten eri suuntiin, kun inte tulee niiden väliin. Ja pitää myös huomata, että tämä som, nyt joka ei ole konjunktio varsinaisesti, vaan on se relatiivipronomini, niin se saattaa sisältää itsessään myös tekijän. Mulla on tässä kaksi sivulausetta, joissa ensimmäisessä on tekijä ja toisessa siis on myös tekijä, mutta se sisältyy tähän som-sanaan. Eli jota minä rakastan, som jag älskar, niin som on nyt se jota, ja sitten siellä on subjektina minä, ei ole kieltosanaa, ja sitten tulee predikaatti eli verbi. Mutta nyt tässä toisessa lauseessa, joka ei ole vaikeaa, som inte är svårt, niin som sisältää sen tekijän. Se ei ole vaikeaa, se joka ei ole vaikeaa. Niin se siinä tekee, niin sitten inte-sana tuleekin tohon väliin, koska seuraavaksi siellä on jo toi verbi, eli predikaatti. Niin se täytyy tulla sitten tohon väliin toi inte. Eli ennen tätä verbiä joka tapauksessa. Noin. No, kuinka nämä sivulauseet ja päälauseet sitten nyt yhdistyy? Kerrotaanpa vielä pikaisesti päälauseen sanajärjestys. Päälauseessa on kahta erilaista järjestystä. On suora ja käänteinen. Ja nyt tämä käänteisyys siis tarkoittaa sitä, että tekijä ja tekeminen vaihtaa paikkaa. Koska yleensä ihan tavallisessa päälauseessa on ensin tekijä, sitten mitä tekee, ja jos se kielletään se tekeminen, niin se tulee heti tuon perään. Esimerkiksi minä en tule. Jag, tekijä. Kommer, tekeminen, inte, kielto. No nyt käänteinen sanajärjestys, eli ollaan edelleen päälauseessa, joka voi yksinään olla järkevä kokonaisuus, niin jos aloitetaankin jollain muulla kuin tekijällä, eli ei aloitetakaan suorasti heti tekijällä, vaan esimerkiksi ajanmäärällä. Sunnuntaina en tule. På söndag kommer jag inte. Niin nyt että täällä on käännetty tekijä ja tekemisen paikka. Kun normaalisti ensin tulee tekijä, sitten tekeminen ja sitten kielto, niin nyt kun aloitetaan jollain muulla kuin tekijällä, niin tämä verbi pyrkii olemaan täällä lauseessa aina tokana. På söndag kommer jag inte, eli ette sano på söndag jag kommer inte, vaan nämä on nyt kääntynyt toistepäin tämä tekeminen ja tekijä. Ja kieltosana tulee välittömästi niiden läheisyyteen, niiden jälkeen. Eli nämä ei helposti eroa nämä tekijä ja tekeminen, paitsi sitten kun tehdään sivulausetta. Niin sivulauseen sanajärjestys on, mä oon laittanut tuohon, että aina yhtä suora. Se suoruus tarkoittaa sitä, että eka tulee tekijä ennen tekemistä. Eli tämä nyt aloitetaan konjunktiolla tämä sivulause, sitten tulee tekijä, mutta tekijä ja tekeminen joutuukin nyt tässä sivulausessa eroon toisistaan, koska se inte-sana, kielto, pyrkii sinne väliin. Eli täällä on esimerkkilause, jos minä en tule.
om jag inte kommer. Om on se konjunktio, jag on tekijä, inte on se kielto ja kommer on tekeminen. Tuosta vielä vähän visualisointia, että kuinka se sivulause rikkoo tuo tekijä ja tekemisen liiton. Noin. Ja vielä tarkennus tuohon päälauseen sanajärjestykseen. Jos jotakuta nyt kiinnostaa, että mille paikalle mikäkin jäsen siellä nyt aina tulee ruotsin sanajärjestyksessä, niin se tulee tällaisella kaavalla kuin splotpa tai käänteisenä mopsilotpa, jossa siis S tarkoittaa subjektia, tekijää, P on predikaatti tai verbi, L on sitten tämmöinen liikkuva määrä, eli käytännössä oikeastaan inte-sana tai sitten joku muu sana, joka määrittää sitä lausetta, vaikka harvoin, sellan, ei koskaan, aldrig, aina, alltid. Ja sitten sen jälkeen tulee tekemisen kohde useimmiten ja tapa, paikka, aika tuossa järjestyksessä. Esimerkkinä suorasta päälauseen sanajärjestyksestä. Jag läser inte böcker mycket snabbt i skolan på våren. En lue kirjoja kovin nopeasti koulussa keväällä, hiukan keinotekoinen lause, mutta kumminkin sisältää nyt nämä kaikki jäsenet, eli jag tekijä. Läser predikaatti, eli tekeminen. Inte on nyt se liikkuva määrä, eli kieltosana. Tekemisen kohde, eli luetaan, tai nyt tässä tapauksessa ei lueta kirjoja. Ja sitten tapa, kuinka niitä luetaan kovin nopeasti. I skolan, eli missä on paikka, ja på våren aika. No sitten meillä on tämä käänteinen sanajärjestys, niin siinä toi NU tarkoittaa jokin muu kuin subjekti, eli sehän kääntyi silloin se järjestys, kun aloitetaan päälause jollain muulla kuin tekijällä. Niin silloin sen perään ei laitetakaan heti sitä tekijää, vaan otetaan tekeminen, koska se verbi tykkää olla tokalla paikalla tässä lauseessa aina. Niin otetaan tekeminen ensin, sitten vasta tekijä. Ja tämä inte NG niiden viereen sitten heti ne tykkää olla yhdessä, tiivis kolmikko. Ja sitten tulee samassa järjestyksessä kuin täällä, niin tekemisen kohde, tapa, paikka, aika. Ja nyt tämä jokin muu kuin subjekti, eli tekijä voi olla vaikkapa kysymyssana. Esimerkiksi miksi et lue kirjoja? Varför läser du inte böcker? Eli varför on nyt se jokin muu kuin subjekti, niin sitten tulee se tekeminen ensin ja sitten vasta tekijä. Ja inte heti niiden perään. Ja sitten täällä tulee näitä muita jäseniä, mitä halutaan sinne nyt sitten lisätä. Täällä ensimmäisellä paikalla, eli muu kuin subjektipaikalla, voi olla myös esimerkiksi jokin näistä. Voi olla joku paikka, joku aika. Voi aloittaa myös tekemisen kohteella. Tai sitten justiinsa tuolla kysymyssanalla. Tai sitten tältä paikkaa voi löytyä kokonainen sivulause. Sivulause tavallaan päälauseen yhtenä jäsenenä. Eli kun ehkä tavallisesti oletetaan, että ensin tulee aina päälause ja sitten vasta sivulause, niin katsotaanpa sitä tapausta, jos se sivulause tuleekin ennen päälausetta siinä virkkeessä. Eli siinä tapauksessa, jos sivulause tulee ennen päälausetta, niin se tavallaan lasketaan yhdeksi päälauseen jäsenistä, eli ekaksi jäseneksi. Ja silloin päälause ei alakaan tekijällä, vaan sillä sivulauseella, joten sen järjestys kääntyy. Silloin se koko järjestys on ensimmäisenä muu kuin tekijä, eli se sivulause, jossa sanajärjestys konsukiepre, ja sitten tekeminen ja tekijä on vaihtanut paikkaa, ja sitten tulee kieltosana. Esimerkkinä täällä, jos sataa en tule kouluun. Tämä on se sivulause, om det regnar, ja tämä on päälause, jossa tekijä ja tekeminen on vaihtanut paikkaa, kommer jag inte till skolan. Tuossa vertaulukohteena sitten, että jos se päälause tulisikin ensin, niin laitetaan näin. Ja kommer inte till skolan. Ja sivulause om det regnar. En tule kouluun, jos sataa. No niin. Näillä eväillä pitäisi sitten sitä sivulausetta alkaa harjoittelemaan.